Missähän se Oona viipyy? Onks tietoa? Mun on parempi pysyä siitä kaukana, ettei sillä tule enempää ongelmia Miron kanssa. Tässä sulla muun. Onko sulla ja Isabella ruvennut vanha suola janottaa? Hä? Tänä iltana kiireitä, mutta huomenna... Mutta huomenna iltapäivä kahvittu huoneessani, Isabella. Ja se samurai sinne kyttään. No eikö siitä just ollut puhetta, että Isabellasta ei koidu mitään muuta kuin ongelmia? Mistä sä tän sait? Tossa se oli eteisen lattialla. Isabella on varmaan pudottanut sen postiluukusta. On sillä naisella pokkaa. Mä kävin Amandassa avaamassa tukkeutuneen viemäriin. Se kutsui mut saman tien päiväkahville. Musta tossa Isabellan säätämisessä ei oo mitään ihailtavaa, pikemminkin se on epätoivosta. Älä sä vaan Noa ota mallia. Joo, iltapäiväkahvit ei oo mun juttu. Mun saattais ollakin. Et kai sä aio mennä? No en tietenkään. Mä oon saanut sen naisen peleistä ihan tarpeekseni. No hyvä. Isabella sen sijaan tuntuu kaipailevan meikäläisen peläjä. Ja vehkeitä. Ole hyvä. Mitä? Mulla on kiire muihin hommiin. Hei. Niin on mullakin. Perhana poika! Aina lusmuilemassa. No älä nyt turhasta hermostu. Äkkiäkö sinä tämän pihan lakaiset? Lakaset? Mitä sinäkin niin hanakasti sitä puolustelet? Mä en halua ylimääräisiä riitoja nyt, kun pojat on keskenään sovussa. Mistä sä nyt puhut? Mä pyysin Sebastianen kertomaan Karille suhteestaan Isabellaan. Ja vaikuttaa siltä, että Kari otti jutun ihan hyvin. Mikä peli sillä kolmikolla oikein on menossa? Miten niin? No kun justiin eilen näin lapu, missä Isabella pyysi Karia päiväkahville. Ei voi olla totta. Oletko sä varma, että se oli Isabellalta? Eikö sillä naisella ole mitään rajaa? Viekotellaan nyt kahta miestä yhtä aikaa. Mä sanoin, että nämä haarukat on ihan sekundaa. Minäpä kerron sulle, mikä on sekundaa. Sinä. Anteeksi, mitä? Mä tiedän sun pelistä poikien kanssa. Ja minkä poikien? Sä tiedät varsin hyvin, kenestä mä puhun. Senkin. Oot sä jotenkin kateellinen, kun mä oon näin nuori ja hyvännäköinen. Ei se on mun vika, että sä joudut tyytymään setäsarjaan. Itsepä oot Seppos valinnut. Älä yritä vaihtaa puheen aihetta. Se Karin ja Sebastianin pokottelu saa luvan loppua. Karin? Mä tiedän, että sä liehittelet niitä molempia. En todellakaan. Mä en olisi niin tyhmä, että mä pyörittäisin niitä kahta samaan aikaan.